aloittaa puolestaan IFK:n ykköskenttä. Loistavasti pelaa Teemu Turunen. Turunen käyttää kiekon Paajaselle. Paajanen pelaa ja Rajaniemi ottaa loistavan torjunnan, kun Paajanen tarjoaa sinne Dykille takatolpille. Mutta Rajaniemi venyttää patjalla erinomaisesti. Ensimmäisen laukauksen jälleen Rajaniemi torjuu. Dyk, Paajanen, Sallinen, Dyk. Dyk saalistaa Turusen mukaan toiselta puolelta. Sitten Dykin paikka! Ja tuo on sellainen paikka, mistä on maaleja tällä kaudella nähty. Turusen pitkä levitys, mutta nyt Sami Rajaniemi nappaa Dykin laukauksen. Ja kyllä on Rajaniemi aloittanut myöskin ottelun äärettömän varmasti. Alueelle sisään vielä saa IFK ylivoiman kertaalleen käyntiin. Lyytinen. Jonas Järvinen viivasta ohjaa. Kangasniemi kääntää toiselle puolelle ja nyt paukkuu! Paukkuu todella kovaa! Mikael Keränen painaa sydämensä kyllyydestä IFK:n ylivoimalla 1-0 johtoon. Vain 8 sekuntia jää tuolta Jukurit rangaistusta taululle, kun Keränen onnistuu. Ja olipa komea kova poikkisyöttö. Oli, ja mutta tuossa kyllä Jukurit alivoimalla kerjää verta nenästä. Ja Turunen etsii itse vetopaikan ja matala laukaus kilven puolelta ohi. Kousa tulee ja pitää kiekon alueella, mutta sitten on Piipposen paikka purkaa. Ja näin on menossa myöskin Ritamäki läpiajoon alivoimalla. Ritamäki tulee ja uittaa kiekon maaliin. Ritamäki alivoimalla ja Jukurit tasoittaa 1-1. Vierumäen poika tuulettaa oikein urakalla siinä. Ottaa yleisön kyllä siinä. Vähän tommonen NHL pleikkaripelin tyyppinen tuuletus, kädet pystyssä ja pyörii tossa ympyrää vähän aikaa. Savo. Kääntökeskustan kautta Roine pelaa päätyyn, vähän pomppii. Järvinen ei pääse kunnolla tilanteeseen iskemään, reilu parikymmentä sekuntia ylivoimaa Roine. Peli maalin kulmalle, Engren ja pilkkoo siitä sen verran mailalla ohi, että Patrik Puistola tuikkaa liigauransa 3. maalilla ylivoimalla Jukurit 2-1 johtoon. Nää on niitä paikkoja, missä Puistola on kyllä parhaimmillaan, että ehkä toi fyysinen peli ei vielä hänen juttuunsa ja jos sen vertaa vielä kasvanut tuohon lihassa tuon luitten ympärillä, mutta näissä aivan maakinen. Kädet levällään, siellä on Hyvärinen menettänyt mailansa ja lähtee puolustamaan sitten ilman mailaa kulmaan, mutta Jukurit vain sitkeästi selvittää ja vielä lähtee Puistola vastaiskuun. Kääntö loistavasti kiekko maalin eteen! Ja minkä maalin värkkää Jukurit! Charlie Saro tulee maalille ja saa laittaa lapaa väliin. Se on Puistola, Roine, Saro ja bang! No ja tää on nyt Jukurin puolustaa erittäin hyvin omassa pääsee. Päästö maali eteen nyt IFK-laisia. Heti kun käännön paikka, kääntää erittäin nopeita. Erittäin hyvin Puistola taas poikettaa syötä tuonne Roineelle, joka ykkösellä jatkaa sen tuon Saronille. Niin aika hieno maali. Viisikko pelaa tällä hetkellä erinomaista peliä. Ja ennen kaikkea jäähyt on ollut tää 15 minsaa. Että on ottanut jäähyä tuossa, vaikka joutuu kumminkin puolustaistelua harrastaan Jukurit. Ja nyt on pallokaukko maalin edustalla! Ja siinä on sitten jälleen Patrik Puistola. Mutta tällä kertaa Engren vetää siihen patjan väliin. Siinä on sekä Charlie Saro että Patrik Puistola. Mutta nyt sitten Engren Turunen. Eli käyttö Paajanen jatkaa maalille. Siellä on sekä Varakas että Sallinen. Kousa pitää kiekon alueella. Maalin taustalla Piipponen, Dyk. Varakas hakee kulmasta. Sallinen, Paajanen, pieni kulma. Ja sitten takatolpille Sallinen ja Rajaniemi. Tuntuu olevan myöskin joka paikassa, kun miestä tarvitaan. Ja vähän siellä haetaan painipareja sitten vielä maalin edustaltakin pois.